kaikille, tervetuloa uuden jakson pariin. Tänään aiheena kesäoppisopimus eli kesäopso. Vieraana Tredun projektipäällikkö Sami Heikkilä. Tervetuloa. Morjes ja kiitos. Kesäopso, siis opiskeleva kesällä. Niin kuin, eikö kesällä olisi paljon järkevämpi tehdä töitä ja hankkia työkokemusta, saada rahaa? No siitähän tässä on kysymys, eli silloin kun opiskelija löytää itsellensä kesätyöpaikan, niin jos se liittyy hänen opiskelemaan alaan, se voidaan tehdä kesäoppisopimuksena. Ja paras etu siinä on se, että opiskelijalla edistyy hänen opinnot, eli se lyhentää hänen valmistumisaikaa sieltä loppupäästä. Sori, mä en kuunnellut yhtään. Eli siis kesätöissä voi edistää omia opintoja, eihän kesällä ole mitkään koulut auki. Ei, mutta se oppiminen tapahtuu siellä työpaikalla oppisopimuksen mukaisesti niissä työtehtävissä, mitä se tekee. Okei. Kuulostaa siltä, että siis tässähän joutuu käymään ihan jäätävän paperisodan. No, ei joudu tekemään paperisota. Siinä tehdään työsopimus ihan kuin tehtäisiin muutenkin, kun kesätyöstä sovitaan, mutta itse asiassa oppilaitos hoitaa sen paperityön tällä kertaa. Sekä tuon opiskelen että työpaikan puolesta. Ainoa muutos on, että työsopimusta kirjoittaa siellä oppilaitoksen kaveri mukana. Ei sen kummempaa. No mutta mitä hyötyä tästä sitten on sille firmalle, sille työnantajalle? Et eikö siitä olisi kuitenkin järkevämpi palkata henkilö sinne ihan kesätöihin? Monella alalla on tekijöistä pulla ja tämä on todella hyvä tapa kouluttaa ihan pitkälläkin tähtäimellä itsellänsä tekijöitä sinne tulevaisuuteen. Mutta koska tämä tosiaan edistää sen opiskelijan valmistumista, niin se on ihan selvää, että yritys saa tässä todella motivoituneen kaverin sinne hommiin, kun hän tietää, että hyvin tehdyn työn ansiosta valmistumisaika lyhenee, hän saa todistuksen nopeammin kouraan. Mites tämä rahapuoli? Eihän tätä nyt millään niinku opintorahalla tehdä, että kai tässä nyt jotain niinku rahaakin saa. Ihan oikeita euroja. Tämä on määräaikainen työsopimus, mistä maksetaan työehtosopimuksen mukaista palkkaa. Yritys saa siitä jonkin verran koulutuskorvausta. Ainoa edellytys on, että töitä on vähintään 25 tuntia viikossa ja se kestää kuukaudesta ylöspäin. Mitä jos tätä kesäopsoa haluaisit jatkaa kesän jälkeen? Totta kai, jos hommia on ja siinä firma näkee, että tässä on hyvän asenteen tekijä, niin oppisopimusta voi jatkaa vaikka syksyn ajan, tai sitä voi jatkaa koko seuraavan vuoden, tai sen opiskelijan loput opinnotkin voidaan tehdä maaliin oppisopimuksella. No kuinka tässä voisi edetä? No, jos opiskelija löytää itsellensä hyvän paikan, missä on tähän mahdollisuus, niin lisätietoja saa oma opettajalta. Ja yritykset taas voi olla yhteydessä Tredun oppisopimuskeskukseen tai yritys- ja työnantajapalveluihin. Me autetaan siellä. Jos firma vaikka haluaa ilmoittaa tämmöisestä kesäoppisopimuspaikasta, niin meillä on sitten Tredussa sähköinen ilmoitustaulu duuni.tredu.fi, mihin me tehdään ilmoitus siitä paikasta ja opiskelijat voi olla yrityksen yhteydessä. Tänne vaan soittoon, niin me jeesataan. Sen etuhan on se, että silloin opinnot etenee, valmistuminen nopeutta. Sen etuhan on se, että silloin opinnot etenee. Pitäisiköhän munkin?